shutting them down. Sillä oli tommonen pikapyssy. Ai frenzy. Ai vittu, pikapyssy. Joo. One enemy remaining. Säkin sait pikapyssystä päähän. Sä mä kyllä sain ghostista päähän. Ai joo, sit se varmaan vei jonkun aseen. Sage, we are the perfect pair. You give life. I take it. Oi, viestittelee nyt minun kanssa toi. Se pii. En. Oli asiaa. Mitä? Sillä paljon asiaa. Täällä A. B on aivan hiljainen. Joo, tää nyt on ainakin smoke boke. On täällä joku joo. One enemy remaining. Spike down A. Oi, perkele. Taas on aika hyvä. Taas meidän top racker. I know what must be done. Anyone have fun? Koska joku ostaa mulle pyssyn. Thank you. Kiitoksia. Thank you. Mä smokeen niitä alaosan. Joo, niin. Ei oo, perkele. Mitä tapahtuu? Mitä? Ei oo nahistelee vaan. Täällä on jotain vielä. Nyt täällä on joku. Hienostaa muistaa. Mid. Siellä on joku suuntaan mihin sä oot menossa. Sake. Tulee nyt B:lle. Ei ku alle siis mistä sä oot. Ei ku kävelet sinne! Eikä oo tiennyt täällä on ees ketään enää. Spike down mid. Oli kuitenkin plantti vaan päälle. One enemy remaining. Enemy spotted B. Reloading. No, nyt ei saanut planttia. 30 seconds left. Mä halus kattoo tosta. Tai sit sä halus tulla tänne vähän varmaan. No miksi te vaihdoitte tälleen paikkoon? Mä tiiä! Mä oon vasta pointten. Hyppä sun taakse. Vittu! Sä ammuit jotenkin oo. Niin ammuin. Eikö se sun hiireä oikein? No miksi sä teitte tommosen switcheroon? Mä oon vasta point. En mä tiiä. Mulla ei riitä asia. Need a drop. Ei oo. Ostaa kaan toi Reina mulle. Riittää ostaa. Vastaus ei. Ei just. Ei väkisi. Sit askaa mennä siihen. Tulee aina. Tää on joku shorty. Tää ei ole mitään merkitystä, kun sinne väärin. Ah.
Oi saatana. Spike planted. Be parasite. Enemy spotted me. Enemy spotted A. Careful here. They will cower. Is it Jay per me? Last player standing. Hostile KIA. Vittu, niitä on kaikkialla. Jep. Mä en osu sitä 5 kertaa. Olen varmaan joka... Varmaan oli ollut jokaisella kuljen seinän läpi. Jep, jokaisella kuljen seinän läpi. Mistä en noin jaksaa? Teleporta sen. En edes kuulu. Varmaan meni midissä jotenkin. Ootteko te 3? Ootteko te 4 siellä alla? Ootteko te 4 siellä alla? Ei. Koska joku tuli kitchenistä, toi jome tuli vaan kitchenistä. Siis se on ollut mun mielestä kuvaa, koska... Mä ja Neo. Ei kun mä ja Reina. En mä tiedä. Mä ja joku. Ai vittu. Tule al. Joo, mä tapoin sen chamberin. Tykkää flänkkäillä tuo. Oot siellä yksi. Mä en tiedä, onko sieltä uusi pommi tulos tänne. You will not kill my allies! Ah, B, B, B. We tend to dust. Joo, kun se toi chamber kuoli B, mä tapoin sen Belle. Ampunut sen silmään, niin mä olisin ehkä ehtinyt ampua sen Reina. 30 seconds left. No ei mitään. Spike planted. Welcome to my world. Otetaan se smoke. Last player standing. Nyt on vasemmalla, Rosake. One enemy remaining. Otetaan smokeen sinne, niin sä voit mennä sen sun smokeen. Oli 8 kutiin. Sä voit, sun kannattaa lataa. Silloin kun sä vaan juokset. We're gonna hold this side, okay? Kato, kun toi Reine tekee
Nyt se sentään menee siellä rampille. Ai ai. Joku tänne ammuskelee. Ok. Mä tuun sinne. Se lähti fänkköön. Tai pussaan. Reina on toivottavasti ollut tää kittää midi hallussa. Katsotaan, että voidaan tulla. Careful here. Still in sight. Aika vaikka kuuluu. Here we go! Blocks away! Aspen. Last player standing. Missä se tuli? Sata tulee sieltä. Ja myöhästä... Belt. Voi näkynyt minimapissa, vissiin kattonut sen suuntaan. No, ihan varmaan näky, koska mä ammuin sitten suoraan tän naamaa. Okei, mä ehtin sut näistä. Down A. Missä toi reina? Sä ylhäällä. Enemy A. No se nest, niitä voi nestes. Vittu toi stunnas. No ne sai sen Spike ja lähti varmaan B:lle. No hirveen hirveesti aikaa. Ei tarvitse spaita. 30 seconds left. Joo, no bellyt, koska ne meni kitchenistä läpi. Spike planted. Last player standing. Ei varmaan siihen. Siit tulee, elä lataa, kun sulla on vandaal. Ah, 21 kuutia riittää vandaalle. Viper vs Viper. Se ei tee mitään, kun se heittää se. Vittu! Se oli ihan hyvä. Mä en ymmärrä, miksi se olisi vaan heittää se snakebite. No. En mä tiedä, ehkä sillä ei ollut niitä. Remember, bullets hurt. Mä asuin 2 kertaa reinää, 121 ei kuollut. Se pyrr. Mä oon tämmönen top racker. Let's get this done. Mä tulen B:lle. Tulee midist. Tulee... Eikö B:lle? Tuleeko B:lle? Minä tiedä. Sähän siellä midistä olet kattomassa. Mä oon B:lle. Niin, mut mihin ne heitti ne? Täällä ainakaan. Täällä on ihan vitu hiljaista. The hunt begins! Eliminate. Itse, missä tuli joku. Killed. Enemy spotted mid.
Mennä kitcheni. Joo. Siinähän se on. One enemy remaining. Reloading. Last player standing. Mä oon mennyt, kun se ampui siitä. Ja se enää voittaa sitä. Nyt sulla on tää 1v1, että enää päästä sitä pois. 30 seconds left. Mene Bell, mene midin kautta Bell. Joo. Otti Orbin. Aika hyvä. Toki lehti silti ampui sua eka. No vähän. Okei. No ei vähän. On hyvä vaipa. Se on kaks kutia osu. Onks mennä B-lle väliin? Ei muuttama A-lle, kun mä otin O-pokka. Muutenkin se, että sä menit pussaa sen smokea on vähän kyseenalaista. Jonkun olis pitää mennä kattoo kitchenin toiselta puolella, jonkun olis mennä kattoo toi, et se ei pääse pois. Joo. Koska mä kuolin jo siihen, kun mä menin kattoo. You will not kill my allies. Mä jaetaan kun Sage on mennä molemmat tällä. Got one. Train harder. Reloading. Reloading. Vittu, nyt mä en saa. So. Careful here. Cutting division. Welcome to my world. Spike planted. Se oli varmaan toi Sake. Ei, Sake on kuollut. Ei, Sake on tuo lasten. Se on alkuun ääni, se on merkitys tappa. Kuka saattaa mennä kitcheniin? Last player standing. Oikeesti. Eiks kukaan tuu tästä? Oho. Mulla ei oo kyllä. Ei mullakaan, me heillä on. Joo. Pekki on ihan hyvä. Vaipari. Mitä tää? Oliks tää taas joku 4v2 tilanne? En mä tiedä. You want to play? Let's play. Hänessä näkyy se chamber, mut se kuoli. Tää aina ilmoittaa, mistä chamber liikkuu, se onks se uutta tää. Kitchen. Ei saatana. Spike planted. Tää on vieläkin 3v3. Mä oon vittu tappanut kans yhä. Ketää? Pyppyreessä. Vittu tää se on tää pommi. One enemy remaining. Tossa ylhää on, voisiko mennä sinne?
ottaa huolten. Clutch. Kun sinne kitcheniin ei saa päästä, kuka vittuikin kattoo tän midin. Eikö sinä äsken kuollut joku? No joo, se eikö se meni kattoo sinne. Et sä voit tietää, onks kitchenissä ketään, et sä katsot tästä, missä mä nyt oon. Kun sä laittaa smoke, niin sun pitää ite mennä kitcheniin. Niinku mä voin kyllä kattoo tänne, mut... Niillä on ihan vitusti rahaa. Ainakin tuo chamber, joka menee nyt huonosti. No niin, ne suppressaatu taas. Nyt mä ylimenen tän kitcheniin, koska ei vaan... No niin, kitchenissä on joku. Varosit sieltä ylhäältä saattaa tulla. Eikö sieltä kitchen ylhäältä? Sen äskenkin oli. Mitä? Ei kyllä pommi ei tippunut. Älä! Tää voit kyllä lamput takas. Ei kyllä tiedä missä asut on vasta. Ei oo ihan sieltä. Musta tuntuu, että se on tän keltaisen laatikon päältä. Eikö se tuli tuolta Suomesta enemmän sen? Se tuli silleen. One enemy remaining. Se on se. Jos... Oi, nyt men... Mutta mulla oli pakko lataa! Joo, mutta jos se on niin vähän, niin sitten et spämmää vaan. Sitten odotat, jos se ampuu yle tolleen. Niin sit sä meet. Niinku silloin, kun sä tarvitset ammoa... Tulee jo enää. Tää on niinku näin kriittiset hetket. No pitää mennä silloin, kun oikeesti... On se chance, koska sä et tuu spämmää... No periaatteessa voit spämmää, silloin ei tapahdu mitään. Mut se ampui äskenkin... Jonnekin sinne vitu sun ultiin. Ei siinä nähnyt ketään, se vaan yritti niinku saada jonkun lucky shotin sun. Ei saa. Sitten varmaan spämmäilee lisää. Kussa oli yksi. Kussa on aika huono. Miten tää on 84? Tunnu yhtään 84. Vattuot niinku tappoi, tää näyttäis ehkä just niinku... En mä tiedä. 7-5. Niinku maks 7-5. Tää voisi olla 6-6. Kaks. Enemy A. Heads up. Healing. Careful here. Reload. Taas. Siinäkin round 1 ampu mua pää. Last player standing. Ammu sitä, mitä teet? Ois voinut hiilaa. One enemy remaining. Everyone, your hearts are pounding. Go, go, go! Tästä näyttää tän eko. Näyttää siltä, että me saa vastattu aseen. Vittu! Spike down, attacker spawn. On chamberit kanssa jossain siellä. Joo, sitä mä tulin itseasiassa etsimäänkin. Vittu.
enemy suppressed. Last player standing. En osunut. Se mua taas päähän sen ghostilla. Miten tää ei saanut taas se tapettua sitä? Tää on mennyt. Don't get shot. Human brains are hard to replace. Tasainen, kun kattoo niinku killfieldiä. Joo. 9-15. Mä luulen koko ajan toi Neono siinä. Kun se on tuo niinku... Tiedätkö se neljäntenä tai viidentenä? Enemy suppressed! Enemy spotted, hey! Throw me charge! Enemy down. Enemy A. Reloading. A. Spike down. Spike down. Spike down A. One enemy remaining. Reloading. Suppressing. For you. Inaka, don't get stabbed. Bad way to go. Mä oon pyssy. Kiitos. Niin oli, mä otin sen sun ruumiin. Jaa. Tekään tästä tekis. Mä oon 124. Mä voisin ostaa opi. Niinkin vois ostaa opi. Mä katsoin sitä mun puukkoa, et osuiks mun minnekään. Siinä oli mun mielestä 91. Ainakin on mennyt, koska se mennyt. Tänne menee mun crosshairilki vielä. The hunt begins! Täällä flänkkäämäs meit. Ainakaan vielä. Vitussa. Mistä me clearattiin tää saitti? Ei me saatu sitä clearattu, ei. Shutting them down! Enemy suppressed! Enemy spotted from here, spike down, B. Oliks se siellä kaukaa? 30 seconds left. Joo. Reina on nyt sen sivu. Joo. Reina voi itseasiassa missä vaan. Ei, se on tässä jossain vaiheessa. Tittu! Sun pitää piikkaa, kun mä ammun. Poisons off. Vaikka et sille ei kunnon ole. Oho. Joo, mä luulen, että sä lähdet yrittää tätä. Mä missasin sen Reino. Mihin sä meet? Ota sun pyssy. Ja haluatko sitä välttää, että... En mulla ole varaa ostaa sulle mitään. Ei mitään. Mä en tiedä. Tää riippuu. Katsotaan mitä toi Reino tekee. Sillä aika paljon rahaa. Se ei kyllä ostanut mulle viimekskään. Se ei varmaan osta nyttenkään kenellekään. Ei varmaan, kun se tekee. Ainakaan niille oppii muuta kuin chamberin. Oliko se oppi? Oliko se ulti? Sillä oli mun mielestä oppi. Mennään.
on tässä jossain, on tässä jossain. Oh, hyvä. Mä en pysty ampua sitä, kun mä en näe täällä hirveen pitkään täällä. Vittu, se ampui mut taas päähän. Miks mä menin kattoo tuota tossa huonosti? Mä voit spämmää takas sulla spekka, kun sulla on vähän kuin vähän mammoa. Mammoa? Ota pois. No, ota vaikka se Vandaa sitten. Ei näin. Ei täältä näin pois. Voi ostaa sun. Kare. Ei kun voi ostaa. Ei, mutta... jätän vaan ton yhden toisen snakebitein ostamatta. Gotta go. Shutting them down. Welcome to my world. I'm Reina. Okay, let's go. Enemy B. Ei, miten se oli tonne asti tehty? Ai niin, se on. Go, go, go! Mikä pihse? Se chamber kurkkaa mua. Ei se uskalla. Toi nappas. Mä kuollut takapäin. Mikä ne tulee? En tiedä. On tosi huono meistä. Onks ne molemmat? En ainakaan uskois. Mä en ihan usko. Jep. Oho, mikä oppi täällä. Se kuoli. Miks sä haluu kuolla tänne? No ei se päässyt pois. Ah, no toista se vois voi juosta jonnekin toista. I'll survive a dent or two. Can't say the same for you fragile humans. Anyone have funds to spare? Thank you. Pau. Kiitoksia pyssystä. Padam. Padam. Padam, padam, padam. Oi, kauhistus, kun se ei käy. Mä tapahtu. No mä käyn ympäri yhtäkkiä neonlaavan takana. Onkohan toi Reina nyt taas vittua? You want to play? Let's play. Uh-oh. Enemy suppressed. Ei oo täällä, se on B-nä se seipä. Oi, että Reina ulti. Oi vittu ne on! Spike down A. Miksi teet näin ne on? Teleportaaks se voi? Last player standing. Point. Chamber ei uskalla haastaa mua. Ei niin. Pelkää. I'm out of here.
Spike down A. They're blue here. Enemy A. Vittu, kun kukaan ei ammu näitä silmiä ikinä. Mulla on pommi huppista. Asella ketään. Oi saatana. Tässä jonkin. No varmaan sieltä jostain. Ai vittu takaa. One enemy remaining. Niin, miksi tää katsoo tonne, kun minä katon jo tonne? Ihan ihme, kaikki kattoo samoja paikkoja. Voitko sä kattoo sit jonnekin muualle? Mä olin siinä eka. Ehkä ne ei oo niin hyvin. Ja taaskin sä tulit niinku, sä kiersit sinne, et sä tuut takas sinne saiville. Sun tarvii vaan nähdä, et sinne ei oo ketään. Esim. Siinä yläväes. Toi aina mias sun pitää nähdä. Koska sä tuut takas sinne saiville, sä taas näet namat, mitä me nähdään. You know. Niinku sun ei tarvi niinku fyysisesti kävellä siihen, et sä törmää mihinkään, et sä tajut, et sinne ei oo ketään. Askuhan sä näet, et sinne ei oo ketään, koska me oltiin Neonin kanssa siellä saitsi katsomassa molemmat sitä ylämestaa. Joo. Vittu mä en osunut siihen. Spike down B. Vittu se voitti. Mä oonkin taas meidän vika. Yhtä kai niitten korkein on nyt vika. Ei kato. Tää on vielä pommi. Ei kyllä, on kyllä tosi vähän aikaa. Mutta se on se viperi. Siihen vaan, siihen vaan. 10 seconds left. Se piti vielä kurkkaa, miten se on ollut viimeksi lopulta. Voi kikkari. Tapa itses. Oikea säämys. Noo. Tavaipari. Kato sen nimeä. Mikä sen nimi oli? BL... Eiku B14Z3R UNN3R. Se on Blaze Runner. Vautsi, mikä nimi. Defenders win. Turpaan tuli. Se sake meni saleen musta vielä ohi tos lopussa, mikä pyllypää. Varmaan menikin. Ei menny. Joo, me oltiin kaikki tosi huoneen ne muut. No mut silleen jos kattoo vaan tätä, et ei kato niinku mitä muuten tapahtuu, niin tää on tosi tasainen peli. No, joo, mut sit kun muistaa niitä kaikkia virheitä mitä oli tehnyt.